Moikka kaikille! Tässä osiossa mä puhun teille vähän digitaalisesta portfoliosta ja siitä, että miten opiskelijat sen näkee ja kokee ja miten sitä voitaisiin paremmin ottaa käyttöön vielä korkeakouluissa osana opetusta, erityisesti tämmöistä työelämävalmennusta. Silloin kun tarkastellaan portfolioa työkaluna, niin siihen on useampikin erilainen näkökulma. Voidaan tarkastella sitä tämmöisenä henkilökohtaisena oppimisympäristönä, eli personal learning environmentina, joka tarkoittaa sitä, että sieltä löytyy vaikka omia muistiinpanoja ja osaamisen pohdintaa, jotka liittyy niihin omiin opintoihin. Sitten lainausmerkeissä tämmöinen perusportfolio on usein se, mitä ensimmäisenä ajatellaan, kun mietitään, että portfolio ruvettaisiin tekemään, eli ajatellaan se semmoisena aineiston säilytyksen paikkana tai sitten verkko-CV:nä. Prosessiportfolio on tämmöinen vähän oppimispäiväkirjan tyyppinen työkalu, joka sitten omalta osaltaan osoittaa kehitystä jonkin ajanjakson kuluessa. Ja näyteportfolio on semmoinen, mitä ollaan totuttu näkemään vaikka taiteilijoilta tai kampaajilta, johon on siis koottu tämmöisiä parhaimpia näyttöjä siitä omasta osaamisesta. Ja nämä kaikki sopii hyvin korkeakouluihin käyttöön, ja siinä vaiheessa, kun ruvetaan portfoliota opiskelijoille esittelemään, niin on tärkeää puhua yhdessä siitä, että kaikilla on samantyyppinen käsitys siitä, että minkälaista portfolioa ollaan nyt rupeamassa tekemään. Laureassa tehtiin 2006, eli puolisentoista vuotta sitten, tämmöinen kysely, josta sitten meidän hankkeen Anna Nykänen oli tuolla eApril-tapahtumassa pitämässä esitystäkin. Ja he silloin tutki siellä Laurean opiskelijoiden keskuudessa portfolioon liittyviä asioita, ja mulla on nyt tässä muutaman dian verran teille tutkimustuloksia siitä. Ja ensimmäiseksi puhun siitä, että mihin opiskelijat Laureassa portfoliota sitten hyödyntää. Ja suurin osa haluaa sitä käyttää tämmöiseen oman osaamisen dokumentointiin ja reflektointiin. Melkein 60% ajattelee, että se on sopiva työhakuun. Sitten puolet miettii sitä, että se on sopiva työ- tai harjoittelupaikan löytämiseen. Osa näkee sen tämmöisenä oman osaamisen liittyvien dokumenttien säilytyspaikkana. Ja sitten parisenkymmentä prosenttia on myös hyödyntänyt sitä palkkaneuvottelujen yhteydessä. Sitten meitä opettajia ja ohjaajia tietysti kiinnostaa se, että mihin opiskelijat tarvitsee apua portfolion tekemisessä, että voiko portfolion ja nimenomaan tämmöisen digitaalisen portfolion ottaa käyttöön, jos ei itseltä löydy esimerkiksi laaja-alaista kokemusta tämän digitaalisen portfolioalustan käytöstä. No, opiskelijat tuolla Laureassa vastasivat sillä tavalla, että eniten he kaipaavat jeesiä siihen, että miten siitä portfoliosta saadaan visuaalisesti kaunis. Tähän multa löytyy vinkkejä tuolta esityksen loppupuolelta. Mutta lähes toiseksi eniten kaivataan apua siihen, että kuinka kuvailla omaa osaamistaan. Ja tämähän on siis semmoinen juttu, että oli se portfolio digitaalinen tai sitten pahville askarreltu, niin ensin pitää tietää se, että mitä osaa tai millä keihäänkärjellä haluaa esitellä sitä, niitä omia parhaita puoliaan ja sitten sitä työtä etsiä. Ja vaikuttaisi siltä, että tämä on semmoinen osuus, että tämä ei tästä poistu, vaikka kuinka uusia digitaalisia vehkeitä olisi käytössä. Näyteportfolion kokoaminen myös opiskelijoita kiinnostaa. Ja silloin, jos ei itse opettajana ole hirveästi noita portfolioalustoja itse käyttänyt, niin hyviä uutisia. 42% opiskelijoista oli sitä mieltä, että videot on heille ihan riittävä apu tähän työskentelyn käynnistämiseen. Ja kolmas osa sitten sanoo, että jos on tämmöinen joku johdatus tähän tekniikkaan tuntien aikana, niin sekin on riittävästi. Ja näihin kumpaankin mieltä Someta Duunin hankkeesta on mahdollista saada apua. Eli
Eli tämmöistä videotukea tai sitten sitä, että tullaan esittelemään portfolioita teidän opiskelijaryhmälle. Ja 31% sitten kaipaisi tämmöistä teknistä tai sisällöllistä apua myös sieltä kurssin opettajalta. Ja sisällöllisen apuun varmasti löytyy teiltä kaikilta jeesiä. Ja teknistä apua sitten voi pyytää tuota täältä talon sisältä tai toisilta opiskelijoilta, jotka on sitä kyseistä alustaa käyttänyt tällainen vertaisoppimisen hengessä tai esimerkiksi meidän hankkeelta. No minkä takia portfolio sitten kannattaisi ottaa käyttöön siellä teidän koulutusohjelmassa tai sun kursseilla? No se on ihan mahtava työkalu siihen oman osaamisen ja kehittymisen reflektoimiseen ja siihen, että siitä tulee jotenkin konkreettista, että mitä nyt osaakaan. Ja se tietysti omalta osaltaan paljon auttaa opiskelijoita sanottamaan esimerkiksi työnhakua tai harjoittelupaikan tai opparipaikan etsintää varten sitä, että missä he oikeastaan onkin hyviä. Että silloin, kun se on jossain niin sanotusti kirjoissa ja kansissa tai sitten jossain webbipohjaisessa paikassa, niin siellä kun mustaa valkoisella, niin he muistaa sen, että kuinka paljon he oikeastaan on oppinut tässä korkeakoulun aikana jo. Portfolion avulla pystytään dokumentoimaan oppimisprosesseja tai sitä ammatillista kasvua. Voi olla esimerkiksi, että kuvataan koko ykkösvuoden asioita tänne portfolioon tai sitä päivitetään vaikka joka vuosi sitä portfolioa, että minkä verran on nyt oma osaaminen sitten karttunut. Se on hyvä työkalu identiteettityöhön, siihen, että tehdään ammatillista kasvua näkyväksi. Silloin, jos on luovia opiskelijoita tai semmoisia, jotka syttyy siitä, että heidän oma kädenjälkensä näkyy, niin tässä on tuhansia erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa oman näköinen portfolio. Ja se on monesti myös semmoinen motivoiva juttu niille opiskelijoille. Sitten jos halutaan tutustua johonkin uudenlaisiin digialustoihin, niin portfolio toimii myös siihen, eli sitten treenataan sitä kokoamalla portfolioa sinne digialustaan. On hyvä, että oppiminen on koottu yhteen paikkaan ja sitten erityisesti silloin, jos kyseessä on vaikka blogi tai verkkosivusto, niin nämä opiskelijat samalla ottaa haltuun sitä omaa digitaalista jalanjälkeä, että mitä ne potentiaaliset työnantajat sitten löytää, kun heitä etsivät. No millaisia haasteita portfoliotyössä sitten on? Ja tässä on osittain tuolta Laurean tutkimuksesta ja sitten osittain myös meidän hanketoimijoiden omia kokemuksia. Opettajan kannalta monesti on haasteena se, että mitä siellä portfoliossa nyt arvioidaan, että onko se sitä toteutusta vai onko se sitä sisältöä, kuka se arvioija on varsinkin silloin, jos se liittyy useampaan eri kurssiin, että jos siinä on mukana vaikka viestinnän kurssi ja sitten joku tämmöinen substanssiosaamisen kurssi ja vaikka joku työelämävalmennus, niin kenen vastuulla sitten on tehdä tämä arviointi ja antaa palaute. Sopiiko se kaikille aloille? Mun oma mielipiteeni on, että sopii silloin, kun on vaan pohdittu se oikea tulokulma. Tekninen tuki huolestuttaa. Tuossa aikaisemmin jo vähän oli puhetta siitä, että täältä TAMKin sisältä saa teknistä tukea ja sen lisäksi tosi monet opiskelijat on tosi nohevia näissä teknisissä alustoissa ja silloin, jos se on oikealla tavalla markkinoitu tai siitä pystytään antamaan esimerkiksi osa kurssisuoritusta tämmöisestä vertaisauttamisesta ja vertaisopettamisesta, niin se saattaa poistaa näitä ongelmia omalta osaltaan. Pitäisikö sen olla pakollinen vai vapaaehtoinen osa? Ja jos ja kun siinä on mukana ohjausta, niin missä on ohjaukselle oikeanlainen paikka? Sitten opiskelijoille monesti portfolio on vähän semmoinen pakkopulla juttu, että miten olisi mahdollista välttää se. Sitten silloin varsinkin, jos on käytössä joku tämmöinen korkeakoulun tunnuksiin sidottu käyttäjätunnus, niin sitten pitää ottaa huomioon se, että millä tavalla ne jutut saa sieltä ulos
tai siirrettyä johonkin toiseen alustaan valmistumisen yhteydessä tai valmistumisen just ennen valmistumista, kun korkeakoulutunnukset on menossa pois voimasta. Pitääkö ottaa yksityisyyden suojaan liittyviä asioita huomioon, missä saa apua siihen tekniseen toteutukseen, sitten minkä paljon siihen vaaditaan hommaa, kuinka paljon siitä on vaivaa ja antaako opettaja siitä edes palautetta. Ja viimeisenä asiana tänään esittelen muutamia työkaluja portfolion tekemiseen, ja nyt nämä kaikki löydätte kyllä Googlen kautta etsimällä. Ja Google itsessään on yksi paikka, mikä tarjoaa paljonkin erilaisia työkaluja, minkä avulla voi työstää omaa portfoliotaan. Google tarjoaa tämmöistä verkkosivupohjaa, ja sitten sen lisäksi nämä Googlen pilvipalvelut, kuten Drive, niin sinne pystyy tekemään ja jakamaan tämmöisen julkisen linkin, jossa on esimerkiksi esitys, vaikka PowerPoint tai ladattuna joku video, joka liittyy sitten siihen omaan osaamiseen, ja tämän linkin pystyy lähettämään eteenpäin esimerkiksi työnhaun yhteydessä. Toi P-mena Pinterestiä, joka on tämmöinen visuaalinen, vähän muistitaulun tyyppisesti toimiva somekanava. Ja sieltä kun lähtee etsimään vaikka visual resume tai visual CV, niin sieltä löytyy ihan älyttömästi semmoista silmänruokaa, oikein upeasti tehtyjä erilaisia visuaalisia CV:itä työnhakukampanjoita. Eli ehdottomasti suosittelen joko itse käymään siellä vakoilemassa, tai sitten vähintään suosittelen, että opiskelijat käy hakemassa sieltä itselleen inspiraatiota. WordPress on tässä, ja tuo Wix tuolla oikeassa alakulmassa, niin mainittu tämmöisinä verkkosivupohjina, jotka molemmat on ilmaisia. Ja molemmissa on mahdollista saada aikaiseksi hyvin samantyyppinen blogi tai verkkosivusto. Ja molemmat näistä on omalla tavallaan helppokäyttöisiä. Wix on semmoinen drag and drop -tyyppinen, toimii samanhenkisesti kuin toi canva.com-sivusto, ja WordPress on sitten enemmän vähän tämmöisen tekstin käsittelyohjelman näköinen sivulta, mutta molemmilla saa aikaiseksi samannäköisen lopputuloksen. Tumblr ja Padlet, niin ehkä tällä hetkellä vähän vähemmän portfolio käytössä, mutta niistäkin kun googletatte vaikka, että Tumblr portfolio examples ja Padlet portfolios, niin sieltä löytyy hienoja visuaalisia esimerkkejä siitä, että miten näitä on onnistuttu hyödyntämään portfolio käytössä. Canvasta oli jo hieman aikaisemmin puhetta tuossa edellisessä webinaarin osuudessa, mutta siellä pystyy luomaan tosi nättejä visuaalisia osia joko tuonne verkkosivuille tai sitten vaikka jopa omaan printattavaan portfolioon. Eli lämpimästi suosittelen kyllä sitä testaamaan, myös ilmainen palvelu. Ja viimeisenä tuolla sitten mainintana tämä Instagram, jota jonkin verran myös hyödynnetään työnhaku mielessä ja portfolio mielessä, eli sinne voi perustaa vaikka kokonaan uuden tilin, mihin sitten rupeaa tätä omaa osaamistaan tavalla tai toisella esittelemään. Ja tähän päättyy raporttini portfolioista. Mahtavaa, että seurasitte ja elitte tässä mukana.